No mitä jos on sellainen tilanne että tunnistaa itseään useammasta eri kiintymystyylistä niin ennen kaikkea et ole yksisarvinen et ole mitenkään outo vaan se on itse asiassa yllättävän tyypillistä ja onkin moni asioita, jotka vaikuttaa siihen, että miten me reagoidaan silloin, kun me koetaan olomme uhatuksi läheisessä suhteessa. Kiintymyssuhdetyyli ei siis todellakaan kuvaa ihmisestä kaikkea, ja se on tosi monen asian summa, johon vaikuttaa monet asiat. Äh, muun muassa siihen vaikuttaa, tai sanon sen näin, että usein me on omaksuttu yksi sellainen pääasiallinen, tyypillinen kiintymystyyli. Ja siihen vaikuttaa paljon myös se, että miten meitä on niin sanotusti vanhemmoitu. Ja voi olla, että me on omaksuttu sieltä, jos ollaan vaikka kasvettu sellaisessa kodissa, jossa on kaksi vanhempaa, niin voi olla, että me ollaan omaksuttu kummankin vanhemman kiintymys tyyleistä ja tavasta olla suhteessa, niin voi olla, että me ollaan sieltä kummastakin omaksuttu jotain. Ja sitten myös myöhemmät elämänkokemukset ehdottomasti vaikuttaa. Jos meillä on myöhemmin vaikka joku, ajatellaan vaikka a, tosi satuttava erokokemus tai koetaan joku iso sellainen vaikka petetyksi tulon kokemus, niin kaikki tällaiset asiat voi vaikuttaa niin kuin myöhemminkin siihen, että miten me läheisissä suhteissa ollaan taipuvaisia reagoimaan. Sitten mikä myös vaikuttaa on se elämäntilanne, missä me ollaan ja minkälaisen ihmisen kanssa me ollaan suhteessa. Eli kyllä, myös niin kuin se, mitä me itse tuodaan, on oleellista, mutta myös se, että mitä tämän suhdedynamiikka tekee näkyväksi. Että ei me olla mitään semmoisia, jähmelöitä, jotka ei vaikutu toisista, vaan kyllä me vaikututaan. Että se ei ole ollenkaan epätyypillistä, että, että vaikka jos toinen on tosi vetäytyvä, että se herättää herkästi monissakin ihmisissä vaikka ahdistusta. Tai jos toinen ihminen on tosi herkästi ahdistunut ja kaipaa hirveästi, hirveästi varmistelua, niin se voi joissakin aktivoida taas sitä vetäytymistä ja niin edelleen. Eli jokainen tilanne on aina yksilöllinen. Toki siihen vaikuttaa meidän tausta, siihen vaikuttaa se ympäristöelämäntilanne ja suhde, missä me ollaan. Eli ajattelen, että nämä kiintymystyylit, nämä on hyviä sellaisia niin kuin merkkejä, joita voi tarkastella sen itsereflektion kautta, että mitä mä tunnistan, mitä mä huomaan. Ne ei ole mitään kiveen hakattu, jotta tämä on saakeli aina, vaan näin. Mutta itsestään oppiminen, niin se tapahtuu sen itsereflektion kautta, että mitä mä itsessäni huomaan, mitä ehkä tarpeita, toiveita, tunteita tässä on taustalla.